se vessassa käyminen oli niin kivuliasta, että mulle nousi siis semmoinen aivan hirveä kylmä hiki. Makasin siellä lattialla ja sitä verta tuli ihan hirveästi. Ihan niin kuin kohtu alkaisi pikkuhiljaa supistelemaan voimakkaammin ja voimakkaammin. Musta tuntui siltä, että se otti sen mun peräsuolen siihen mukaan. Ja lähti niin kuin yhdessä vääntämään, ihan kuin joku semmoista rättiä vääntänyt. Niitä vedettiin niin kuin semmoisen nippuun ja sit sitä, siihen ihan kuin joku siihen puukolla iski samaan aikaan. Mun lähti muutaman kerran ihan niin kuin tajua, että se oli niin hirveä se kipu. Mä oon ihan nuoresta pitäen yrittänyt saada apua mun kipuihin. Ja mä oon saanut mitään kummallisimpia teorioita, että mun kohtu on kuulemma väärässä asennossa, se on taaksepäin kallellaan, niin siksi mulla on kipuja. Sitten mun suosikkihan on se, kun yksi lääkäri sitten totesi, että endometriosihan on tämmöinen teidän nykyaikaisten naisten sairaus, kun te ette hankin lapsia. Siis nyt kun mä olen tajunnut tämän, niin se on ollut kamalaa, kun mä en osannut sua auttaa, kun mä en niin kuin tiennyt, että sulla on näin voimakkaat ne kuukautiskivut ollut. Jo silloin, kun mä nyt ruppen oikein miettimään, niin olihan sun lapsena niitä, mutta sitten kun sulla tuli nämä tässä leikkauksia näin, niin en mä niin kuin tajunnut sitä ennen kuin mä kerran näin sun meillä kotona. Niin mä en osannut olla sun semmoiseksi avuksi, kun mä olisin halunnut nyt jälkiviisaana, että mä voisin olla sun. Äläkä syyllistä itseäsi siitä, koska et säkään tämmöisestä sairaudesta tiennyt. En niin. Koska mä olen ollut siinä mielessä sun huono äiti, että mä en ole tajunnut, kun mulla ei ole näin kamalinia ollut kuin sulla on. Kun mistään näistä, mikä liittyy kuukautisiin, niin niistä ei koskaan saanut puhua. Mä menin työterveyteen. Mulla oli aivan ihana lääkäri siinä. Ja sit mä hänelle aloin sitä itkemään, että mä oon aivan varma, että mulla on endometrioosi, mut kukaan gynekologi ei mua usko. Mä oon tosi kiitollinen vieläkin, että hän sit oli ensimmäinen, ketä uskoi mua, ja hän teki mulle lähetteen sitten naisten tautien osastolle. Mä tapasin tämän leikkaavan lääkärin. Hän sitten toteaa mulle, että sulla on tuolla munasarjoissa tuommoinen pieni kystä, että ei sulla mitään endometrioosia, että sua on nyt niin paljon tutkittu, että aivan turha toimenpide, että jos hän saa vaan poistaa sen kystä, että se ei kyllä selitä sun kipuja, että hän tekee sulle lähetteen psykiatrille, että mene sinne keskustelemaan noista sun kivuistasi. Sitten noin tunnin kuluttua mä oon sitten siellä heräämässä. Leikkaava lääkäri tulee sitten sieltä, että sulla löytyy useita syviä endometrioosipesäkkeitä sieltä kohdun ja peräsuolen välistä, ja niistä osa kasvaa sun peräsuolen läpi, että hän pistää sut uudesta leikkausjonoa, että tarvitaan kirurgi, joka poistaa ne. Eli mulla meni 22 vuotta, että mä sain mun endometrioosidiagnoosin, jos lasketaan siitä mun ensimmäisestä kuukautisista. Oma äitini kertoi sen pakollisen, mikä oli, kun alkaa nämä kuukautiset joskus, ettei peljästy. Mutta ei mitään, sen koommin ei puhuttu. Kun mammani neuvoi aina, miten peset toi värkkis. Siitä täytyisi päätellä, minkä sä sitten peset. Mummihan oli tosi nuori, kun hänellä alkoi kuukautiset. Ja sitten mummi ei niinku tajunnut sitä, että mitä hänellä tapahtuu, ja hän oli mennyt äidilleen kertomaan, että äiti, että hänellä on housut veressä, ja hänen äitinsä oli häntä lyönyt ja antanut jonkun riavun ja sanonut, että näistä ei puhuta. Se on niin kuin, mitä hän on omalta äidiltään saanut, ja sitten mä oon sitä hirveästi miettinyt, että kuinka se on niin kuin, meillä
periytynyt sen, että kuukautisia peitellään, niistä ei puhuta. Se on niin kuin periytynyt sulle ja sit sitä kautta sun kautta vahingossa mullekin. Joo, joo. Mä myönnän ihan tämän, että en ole äitini kanssa näissä keskustellut. Enkä isovanhempien, siis molempien mummojeni kanssa tai näin. Mm. Endometriosin kanssa rauhoittui tosi paljon sen jälkeen, kun mä lopetin kaikki e-pillerit ja nieltävät hormonihoidot. Endometriosin ei ole tällä hetkellä mitään muuta hoitoa, mutta mä menen tosi sekaisin ja pelkästään e-pillereistä. Se vaikuttaa hirveästi mun mieleen. Viime kesänä päätin, että mulle riitti. Mä otan mieluummin sen riskin, että mulla uusiutuu tää ja ne kivut tulee takaisin, kuin sen, että mä en niin kuin viihdy itteni kanssa. Varsinkin silloin nuorempana se oli niin kuin ne kaikki muut sai aina näyttää samalta ympäri kuukauden. Ja sit itsellä oli kolmen kokoisia vaatteita. Ja pahimmillaan äiti ihmettelee, että no miksi sä tarvit taas isommat, no miksi sä oot taas laihtunut, miksei toi nyt enää pysykään sun päällä. Ja sit sä joudut niinku tavallaan jopa omalle perheelle selittelemään sitä, että sä et tee tätä tarkoituksella. Mm. Juu. Tosi usein joku asiakas saattaa sanoa mulle, että hei onneksi olkoon. Ja sit mä oon vähän aikaa silleen niin, että mistä. Ja sit hän, niin kun oot raskaana. No en ole, minulla on kuukautiset. Itselläni se on ainakin vaikuttanut järkyttävän paljon mun pukeutumiseen, joka vaikuttaa tietenkin mun itsetuntoon, että kun turvotus on väli niin valtavaa ja musta tuntuu, että mä oon semmonen parpamamma, joka niinku lyllertää eteenpäin tämän mun nutturanin kanssa, että mä haluin olla semmonen pikkumyymä. No mut mä veikkaan, että sun päässä se on paljon pahempi kuin mitä se on niinku kenenkään muun silmissä. Ymmärrän kyllä kans tosi hyvin, että mulla on ainakin jotenkin konkretisoitunut se, että yllättäen onkin aika sairas tai sillä tavalla, että mä sairastan sairautta, joka vaikuttaa mun jokapäiväiseen elämään ja siihen niin kuin minä kuvaan. Sitten mä koitan paketoida sen tavallaan ajatuksissa, että minä olen kuitenkin jotain muuta kuin se sairaus. Että se vaan nyt kulkee mukana. Että se tuo mulle ehkä semmoista vapautta. Mullakin on tämmösiä niin kuin ominaisuuksia vaan. Damaged but adorable. Okei, okay, ehkä vähän rososes kunnossa, mutta ihan kiva sillä. No, niin, tällä tyylillä.